Kuka tulee? Kop. Riido. Kuka? Risto. Mitä sanoo Marko? Spermaa paperissa. Spermaa. Mun kyrpä on niin iso. Kukki, sulla on pieni kyrpä. Mitä vittua? Tungetko sä sitä sun puhelinta sun perseeseen? Tungetko? Paskattaa. Voi vittu sun kanssa. Vitun manapommi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, V. Testi. Tämä on H, I, V. Testi. Makkarasämpylä, peruna, banaani. Perkele! Iltaa ja huomenta. En jaksa sua kuunnella. Tosi hyvin laulettu. Tosi hyvä. Leevi ja Edmeri, se oli vittu GG! Mä rakastan teitä! Venäjälle veri meni. Nousutaan aamulla! Kukkiksella ja Jarpilla kauhea kiire. Sä olis sit ampurulaa ja ei, mä tein tosta aivan sen biisi ja se menee jotenkin niinku näin Minuutin challenge! Minuutin challenge! Hei haloo, mä en pääse kotiini. Se onkin vittu sun ongelma, homo. Leevi, mä rakastan sua. Nyt saa vaan riittää. Sä heittää mällit vai En vitussa. Mulla on peräpukavat. Voi vittu kun ei kiinnosta. Mä voin ihan vapaasti koskettaa sua Järvinen. Jos sovitaan sitten ihan semmonen yhteinen aika, että voidaan sitten ihan rauhassa ottaa parit oluet siinä. Tai jos olet kahvimiehiä, voidaan kahvitella syödä pullat. Mä voin koskea sun. Yksi kukkiskin päässyt paikalle, hieno homma. Te olette kyllä outoja ihmisiä. Haluatko vittu turpaas? Mä tuun vittu vetää sun turpaas. Mitä ihmettä on sattunut? Onko teidät ryöstetty? Se on semmoinen homma, että kaikki selkäseinää vasten mä tuun oikeesti anastaa teiltä semmosia rahasummia, että ei niistä edes puhuta. Esim. tässä tää Panu, siltä viedään neitsyys. Voi vittu. Teisikö sinun hyvä herra harkita itsemurhaa? Pitäisikö mulla tappaa itteni? Katsotaas mitä tältä laatikon alta löytyy. Allahu Akbar! Kukkis nyt loppu, älä vittu viitti haukkua. Kukkis nyt, kukkis, hei. Sentään! Katontas, minä puri pikkutyttöjä. Vääsään ruispalat. Valmistettu rakkaudella. Auschwitzissa! Noni kukkis, kohta nähdään. Missä? Auschwitzissa! Tämä on velvollisuutemme pohjoista rotua kohtaan. Sen kunniaksi, Sieg Heil! Näin on marjat, Sieg Heil, Sieg Heil. Mä en olekaan teille kertonut kuinka persestä Panu on. Panu on ihan helvetin tyhmä äijä. Sen älykkyys on sama määrä. Se ei pääse edes possua lähelle. Mutta ulkonäkö muistuttaa enemmän tätä oliota kuin hänen aivonsa. Tää vitun 400 kiloa pailevan vitun Panu runkkaa. mun selässä. Hyi helvetti Panu. Hyi Panu, oot sä joku homo? Onks täällä mukaan jotakin heteroja? No hyi. Muuten haisee paska sen verran, että olisi kiva, jos te voisit tulla haistaa sitä nyt. Paskattaa. Nyt vielä paskonut housuiseen. Tää haisee paskaa. Meitä!